moro! Viime videossa mä valehtelin teille aika urakalla. Mä kerroin teille väitteitä, joista kaikki oli valetta, paitsi yksi. Ja teidän tehtävä oli keksiä se, että mikä niistä väitteistä oli totta. Ja siinä tuli ihan kaikennäköisiä ehdotuksia. Ja te ette todellakaan tunne mua. Nimittäin se väite, mikä oli totta, oli se, että mulla ei ikinä ollut hammasrautoja. Ja vaan muutama teistä arvasi niin. Mut nyt mennään tähän videoon. Te laitette mulle Twitterissä kysymyksiä hashtagillä AskMiisa. Joten tää on kysymys-vastausvideo number 3. Let's go! Ootko käynyt katsomassa 50 Shades of Grey ja mitä mieltä olit siitä? Joo. Mä kävin katsomassa tämän kyseisen leffon ystävän päivänä. Ja mä en oikein tiedä, mitä mä sanoisin siitä. Siis mä jotenkin odotin, että siinä olisi jotenkin vähän rikkaampi juoni. Mut muuten kyllä, se oli ihan jees. Tutku Tupefamily näittiin? En. Voitko tehdä What's on my iPhone-videon? En. Mikä on sun paras yhteiskuva jonkun julkiksen kanssa? Mä en oo ikinä ottanut kenenkään julkiksen kanssa yhteiskuvaa. Jos sulla olisi mahdollisuus matkustaa menneisyyteen tai tulevaisuuteen maailman historiassa, niin kumpaan menisit? Mä ehkä menisin menneisyyteen katsomaan jotain pikku Miisaa ja voisin olla silleen, haa, sucker! Koska tulevaisuus tuntuu niin pelottavalta, että mä en ehkä haluaisi mennä katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Aiotko vielä tulevaisuudessa lähteä Edin keikalle? Mä olin siis viime viikon keskiviikkona Virossa Tallinnassa katsomassa Ed Sheerania toisen kerran jo elämässäni, ja keikka oli ihan huikea taas. Kun siitä tulee taas uutta albumia, uutta kiertuetta, niin aivan varmasti aion mennä katsomaan, koska Ed on paras. Mikä on koukuttavin TV-sarja, mitä olet nähnyt? Tällä hetkellä mä katson Modern Family, joka on ihan älyttömän hyvä. Mut se ei ole niinkään koukuttavaa, koska sitä voi katsoa silloin tällöin vaan ja siitä tulee tosi hyvä mieli ja siinä saa nauraa, se on ihan huikee. Mutta koukuttavin sarja, mitä mä oon kattonut, täytyy sanoa Game of Thrones. Itse mä en osaa sanoa tuota Thronesia. Thrones, Game of Thrones. Unelmahiukset. Mä tykkään aika paljon mun omasta väristä, joten ne vois olla tämän väriset. Vähän pitemmät ja semmoset luonnonlaineet. Semmoset, ei mikään kihara, vaan semmonen hom. Niinku tämmöset. Mitä teit ensimmäisenä, kun täytit 18? Mä ajoin insin läpi. Eli saan ajokortin. Mitä suunnitelmia sulla on ensi kesälle? Suunnitelmia on kaikennäköisiä. Mikään ei ole varmaa paitsi Ruisrock, koska sinne mä oon päättänyt mennä, vaikka mikä tulisi, koska mun on oikeesti nähtävä Ellie Goulding. Se on vaan niin huikee. Mikä oli sun vahvin aine lukiossa kurssiarvosanojen perusteella? Varmaan lyhyt matikka, mulla oli siinä kaikki kymppejä paitsi ehkä 2 kurssia. Joten veikkaan, että se. Millaisena hetkenä koet olevasi parhaimmillasi? Mä itse asiassa mietin tätä tosi kauan. Mä koen olevani parhaimmillani ehkä semmoisella hetkellä, kun mä kuuntelen, kun joku toinen ihminen kertoo. Siis sillä on vaikka jotain huolia tai jotain. Mä en koe olevani mikään hirveän hyvä neuvonantaja, mutta mä oon tosi hyvä kuuntelija. Milloin muutat pois kotoa? Toivottavasti pääsen opiskelemaan syksyllä, niin silloin. Mitä kysymyksiä sä vihaat eniten? Mulla on aivan sama, jos joku kysyy multa, että voitko seurata Instassa tai Twitterissä tai muuten vaan elämässä. Koska ne menee toista korvasta sisään ja toista ulos. Mut mun mielestä ehkä ärsyttävimpiä kysymyksiä on ne, että olisitko mieluummin läskihiiri vai minikokoinen elefantti vai olisitko mieluummin läskielefantti vai minikokoinen hiiri vai olisitko mieluummin kuusi vai mänty vai. Koska mä en ymmärrä sitä, että miksi ketään kiinnostaa, että olisinko mä joku tän kokoinen rotta vai tän kokoinen ankka. Niillä ei mitään väliä, joten niihin en vastaa ja niistä en tykkää. Kiitoksia paljon kaikista kysymyksistä. Tässä oli kaikki vastaukset tällä kertaa. Mukavaa ensi viikkoa kaikille ja nähdään ensi videossa. Moi moi!